Kaurakeksi. Tervehdys ja tervetuloa Territory Filmsin kanavalle. Kiitos siitä. Pikkasen eri kulmasta kuvataan ja niin, no, essu päällä. Sehän tarkoittaa vain ja ainoastaan yhtä asiaa meikäläisen kanavalla. Silloin leivotaan. Ja nyt leivotaan ihan oikeasti. Nyt tehdään sellaista, mitä mä en ole koskaan elämässäni tehnyt, eli juustokakku. Cheesecake, niin kuin amerikkalaiset sanoo. Ja tehdään semmoinen niin kuin vähän New York-tyyppinen pohja siihen. Muru, niin, keksimuru pohja. Eitä Philadelphia juustoakin siihen tulee, tuore juustoa. Mutta sen sijaan, että siinä laitetaan sitruunamehua, niin kuin yleensä näissä juustokakuissa aika monesti laitetaan, niin me tehdään tästä suomalainen versio. Laitetaan sinne karilloa. Kyllä, kyllä. Alkaa lipsumaan tuo juomaosaston puoli tänne ruokaosaston puolelle pikkuhiljaa. Ei nyt sentään, mutta mielenkiintoista. Ei tuota paljon sinne laita ja muistetaan, että tämä menee uuniin, joten siitä alkoholi myös haihtuu. Kyllä, kyllä. Juustokakkua siis pitäisi alkaa väsää. Saa nähdä, mitä tästä tulee. En tosiaan koskaan ennen tehnyt noita, ikinä edes nähnyt, miten juustokakkua tehdä, mutta ei se mitään. Mulla on mittavat ohjeet. Näillä pitäisi yksi juustokakku syntyä. Lähdetään tekemään. Oh yeah. No niin, lähdetään siitä liikkeelle, että surrautellaan keksit. Ihan mursuiksi tehdään niistä jauhoa. Toi pois. Kaura keksee. Mikä tässä nyt on? 220 grammaa. Siitä lähtee. Ja tää on tosiaan sen juustokakun pohja sitten. Mä nyt oikein teet. Siinä ei kauan mennyt, se on done. Sitten tähän sekoitetaan se voisula. Voisulaa tulee vaan 2 ruokalusikallista. Mä en tiedä kuinka, no se on semmoinen 30 grammaa. Siinä on yksi. No, eikä tossa ole 30 grammaa. Noin. Se on siinä, sulatetaan, laitetaan tää pyörimään. Joo, mä aloin miettiä, että tää nyt on tämmöstä ihan siis, tää se voi tehnyt tälle mitään. Luulisin, että se nyt vähän olisi niinku tiivistänyt tätä, niin mä laitan tänne, mä katson toisesta ohjeesta, että laitetaan vähän enemmän rasvaa tänne. Nyt tää nyt tulee yhteensä sitten 100 grammaa. Sinne vaan. No niin, nyt se alkaa tuntua oikealta. Katsotaan vähän koostumusta. Joo, nyt tässä on semmonen selkeästi muotoiltavissa oleva koostumus. Kyllä. Sitten vaan kakkuvuokaa esiin. Tämmöstä irtopohjavuokaa taas käytetään. Tän kakun hommissa, miten niin taas, no, on mä tätä joskus käyttänyt. Tätä levypaperi pohjalle. Näin, vähän painellaan, ettei se ihan kuprullaan siellä. Sitten vaan vedetään tosta kiinni. Tadaa! Pois siinä. Leikataan rönsyt pois. Kyllä minusta vielä leipuri saadaan. Yeah right. Mä vedän vielä rasvaa, eli öljyä tänne reunoille, jotta tää keksimuru sitten tarttuu sinne hyvin. Right, se olisi siinä. Sitten vaan painellaan tää keksipohja tänne. Mulla ei ole mitään haju, miten tämmönen tehdään. Kai se näin tehdään. Nyt siellä varmaan joku miettii, että ei jumalauta ei sitä noin tehdä sitä juustukaan. No, mä teen sen nyt näin. Meni syyteen taikka saveen, se on siinä. Joo, mä pidin tuossa pienen tauon ja katoin, niin ei näitä tänne reunoille kuulu tätä keksitaikinaa laittaa. Että piti parikin ohjetta tsekkaa, että keksitaikina laitetaan vaan tänne pohjalle tasaiseksi. Tämmöiseksi. Niin, pohjaksi.
Aina oppi. Ja tosiaan tää menee uuniin 175 astetta ja noin 10 minuuttia. Saadaan tää pohja semmoiseksi vähän kovemmaksi, tiivimmäksi. Siinä aikaa kun toi on uunissa tuo kakkupohja, niin sotketaan juusto ja ranskankerma ja sokeri keskenään. Uusi ase on tämmönen hieno vatkain. 300 grammaa Philadelphia tuore juusto. Ja ehdottomasti tää pitää olla huoneen lämpöstä, se ei saa olla kylmää. 120 grammaa tätä tässä yhdessä purkissa, 150, niin jätetään sinne vähän pohjalle. En tiedä kuinka tarkkaan näissä ollaan, mutta eikä se ole tossa. Sokeria 1 desi. Joissain ohjeissa se on ruokosokeria, mä nyt laitan perussokeria. 1 desilitra. Noin. Jes, sitten vaan myllykäynti ja tehdään seos. Noniin, ja sitten vielä karilloa ruokalusikallinen makua antamaan. Tää korvaa siis sen sitruunamehun, mikä monessa ohjeessa on. Tai appelsiinimehu. Tässä siinä. Kymmenen minsa on kulunut. Ja se on siinä. Sitten 0,5 desiä. Perunajauhoja. Toiseen kippoon. Noin. Ja 0,5 desiä sillä lailla kuohukermaa. Tossa on. Tää on tämmönen vähän isompi. Kippo nyt siihen noin. Ja sinne meni sitten kuohukerma, perunajauhot. Ja tänne sitten 3 kananmunaa, 1 kananmuna kerrallaan. Ja tätä ei millään koneella sit vatkata enää mitään sillä niin kunnolla, vaan tää vaan niin sekoitetaan. Vaihtuu astia takaisin tähän juustohommeliin. Ja sitten taas kerran vaan sekoitetaan. Ei ruveta mitään sen enempää koneellisesti vatkaamaan, vaan sekoitetaan tämä äskeinen seos tänne. Noin. Aivan mainio. Kun maistoin tuossa, niin mä huomasin, että se kaipaa pikkasen enemmän semmoista terävyyttä sinne, niin mä nyt laitan toisen ruokalusikallisen vielä karilloa tänne. Tai tommonen vähän vajaa, noin. Mahtava tuoksu. Maistetaan pikkasen. Onko siinä semmonen juustokakun ominaisuus? Ai et. On kyllä todella hyvä. Alright. Sitten tää pitäisi kaataa siihen keksitaikinan päälle. Yes. Mä käytän uunipeltiä ihan vaan siksi, että jos täältä pääsee valumaan läpi jotain, niin se tulee tähän pellin päälle sitten. Ei välttämättä, mutta jos näin pääsee käymään, niin se on vähän ikävää. Suojataan nyt se peltikin vielä, niin ei pala kaikki mahdolliset siihen kiinni. Noin. Tää on semmonen 8 hengen juustokakku tosiaan. Se olis siinä.
Jaha, se on ollut yön yli jääkaapissa. Mä laitoin tämmösen alumiinin tänne vielä, että jos sieltä jotain vuotaa, mutta hän pitää vuoda. Mä eilen jo vedin veitsellä tuolta reunat, että se lähtis tästä irti hyvin. No, niinhän se lähtikin. Ei mitään hätää sen suhteen. Siinähän se olisi juustokakku. Leikataan siivu ja katsotaan miltä se näyttää tuolta sisältä päin. Missä mennään? Pysyhän nyt paikallaan. Jees, siinähän se olisi. Kahtotaas nyt sitten. Mä laitoin ihan purkista kinuskikastiketta vielä tuohon päälle tämän hienon karpalo, karilo, hytele, hillo, mikä lie, sen kaveriksi. Mutta nyt se tärkein juttu, miltä maistuu. Tuosta lähtee pikkasen kinuskia kaveriksi. Koostumus näyttää hyvältä. Kyllä, kyllä. Häntä koin. Kyllä, onnistuin. Jos nyt ihan pikku yksityiskohtia nippelihommeleihin mennään, niin vähän ehkä kuohkeammaksi olisi saanut jäädä toi varsinainen juustohässäkkä täällä. Pikkasen on jäykähköä, mutta hei, oi. Ja tuo karpalo, karilo, hilloken, niin semmoinen kitkeryys tasapainottuu tällä kinuskikastikella aivan loistavasti. Näiden makuyhdistelmä on aivan äärettömän hyvä. New York style juustokakku suomalaisella twistillä, eli karilolla. Kannattaa kokeilla, ette tuu pettymään. Syökää hyvin. Come on!